Matin ensimmäinen päivä kielikoulussa. Matti aloittaa suomen kielen kurssin. Hän menee ensin toimistoon kysymään kurssista. Kohtaus 1. Ilmoittautuminen toimistossa. Matti seisoo tiskillä ja puhuu virkailijan kanssa. Moi! Mä haluaisin kysyä suomen kielen kurssista. Onks teillä vielä paikkoja vapaana? Moi! Mä tsekkaan. Joo, meillä on vielä 2 paikkaa vapaana. Mikä sun suomen kielen taso on? Mä oon ihan aloittelija. Mä oon opiskellut vasta vähän aikaa yksin kotona. Selvä. Tää kurssi on tasoa A1, eli tää sopii sulle tosi hyvin. Täällä aloitetaan ihan perusasioista. No sehän on hyvä. Mitä kurssi maksaa? Kurssi maksaa 50 €. Onks sulla opiskelijakorttia? Ei oo. Mä oon päivätöissä. Mut mä voin maksaa kurssin heti kortilla. Selvä juttu. Tässä on sun kuitti. Kurssi alkaa 10 luokassa 2. Se on tuolla käytävällä. Kiitti paljon. Mä meen sinne heti. Kohtaus 2. Käytävällä. Matti kävelee käytävällä ja näyttää vähän eksyneeltä. Hän pysäyttää vahtimestarin. Anteeksi, tiedätkö missä suomen kurssi on? Tiedätkö sä, missä luokassa se järjestetään? Joo, luokassa 2. Mut mä en tiedä missä luokka 2 on. Se on tuolla käytävällä. Meet tästä suoraan ja sit viimeinen ovi vasemmalla. Viimeinen ovi vasemmalla. Onks se kaukana? Ei, se on ihan tässä lähellä. Okei, kiitos paljon. Eipä kestä. Tsemi kurssille. Kohtaus 3. Luokassa. Matti astuu luokkaan, jossa muut opiskelijat jo istuvat. Sanna opettaja seisoo luokan edessä. Moi! Onks täällä vielä tilaa? Onks tää paikka vapaa? Moi! On joo. Istu vaan tähän eteen. Mä oon Sanna, teidän opettaja. Kiitti ja anteeksi, että mä oon vähän myöhäs. Ei se mitään, mutta miksi sä oot myöhässä? Toimistossa oli jono ja mä jouduin etsimään tätä luokkaa vähän aikaa. Aivan, ymmärrän. Ekana päivänä on aina vähän säätöä. Mikä sun nimi on? Mä oon Matti. Tervetuloa, Matti. Meillä on tänään aiheena asuminen. Onko sulla joku vaikea sana, jota sä et ymmärrä? Joo, on. Mä kuulin eilen sanan isännöitsijä. Mitä se tarkoittaa?
Hyvä kysymys. Isännöitsijä on ihminen, joka hoitaa taloyhtiön asioita. Jos sun asunnossa on joku ongelma, sä voit soittaa isännöitsijälle. Ahaa, nyt mä ymmärrän. Se on siis tosi tärkeä sana. Kohtaus 4. Kahvitauko. Matti ja Pedro seisovat käytävällä kahvikupit kädessä. Moi, mä oon Pedro. Oot sä asunut kauan Suomessa? Moi Pedro. Mä oon asunut täällä vasta vähän aikaa. Entä sä? Mä oon asunut täällä jo 3 vuotta. Mun vaimo on suomalainen. Ai jaa, kiva. Puhutteko te kotona suomea? Me puhutaan yleensä englantia, mutta nyt mä haluan oppia puhumaan vaimon kanssa suomea. Se on vähän vaikeeta. Mä ymmärrän. Suomen kieli on vaikeaa, mutta tää kurssi vaikuttaa tosi hyvältä. Sanna on kiva ope. Joo, se on totta. Suomalaiset juo muuten tosi paljon kahvia. Oot sä huomannut? Joo, mä oon huomannut sen. Mäkin tarvitsen lisää kahvia, että mä jaksan opiskella. Joo, mäkin. Hei, mennäänkö takaisin luokkaan? Tunti jatkuu. Kiitos, kun katsoit. Jos haluat tämän videon PDF-oppaan, sanaston ja harjoitukset, käy minun Buy Me a Coffee-sivulla. Linkki on videon kuvauksessa. Nähdään ensi kerralla. Heippa!